No Kirsi tässä, moi Pihlajaisesta radiosta, päivää. Tip-top, tip-top, tippaleipä! Tip-top, tip-top, tippaleipä! Mummo, munkit! Sissi, sipsipussi! Ei kun Sima! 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 Ja paljon kuohuvaa. Nyt on aiheena sitten vappu. Eli Sima ja munkkia ja lenkkiä. Siinähän ne on. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. No, lenkki, munkki ja Sima. No, mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tulee? Kiva. Pelle. Sima, munkki, vipari, suklaa, kaki, kalja, vispi, tersi, pasi, tyykäheli. Hyvää vappua. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. Pihlajaisesta radiosta päivää. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tulee? Hyvä. Juhlitaan. Nakit ja perunasalaatti, herkut, Sima ja munkki. Olen käynyt vapputorilla. Ilmapallon. Vappu terveiset. Toivoo Raija. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. Pihlajaisesta radiosta päivää. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tulee? Se on kun pidetään juhlat, kun juhliin pitää. Ei se ole sen kummempaa kuin ilman palvelun ja koristeihin. Joka vuosi on paljon ilman palvelun. Kun ne puhuu aina niistä munkista. Kyllä he tykkää, mutta me ennen ostin kaupasta sellaisia. Mitäs ne nyt on ne roskijat sellaiset? Tippaleipä. Niitä ostia söi. Joo. Terveisiä vaan. Terveisiä. Pihlajaisesta radiosta päivää. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee? Ihan hyvä. No, osaankohan minä sanoa jo? Missä kaikkialla sinä olet pidettänyt vappua? No, Pihlajaisessa. Minkälainen on Pihlajaisen vappu? No, Sima. Onko Pihlajaisessa vapputanssit? Joo. Minkälainen musiikki soi vapputansseissa? No, kaikenlaisia. Mikä on paras vappu herkku? Munkki. Tykkään Simasta joo. Nakkien kans joo. Mikä se on sun suosikki vappusipsi? No, mikä se on? No sipsi! Onko sulla suosikki vappulimskaa? Jaffa. Tippaleipä. Tippaleipä. Hyvä vappu kuntioille. Pihlajaisesta radiosta päivää. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. Mitä kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mukava oli tulla iltavuoroon töihin. Nasta. Pihlajaisesta radiosta päivää. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee? Sima. Munkkeja. Serpenttiin. Tykkään ilmapalvoista. Vappu on mukava juhla. Frisbeegolf-kisat vappuna. Ja Kimmo on siinä erityisen haka. Pihlajaisesta radiosta päivää. Kyllä nyt vatsa kiippaa.
No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tulee? Minusta on kiva, kun tulee vappu ja sitten minä muistan, kun olen syönyt munkkia ja puhallut ilmapalloja ja se on ollut vähän mukavaa hommaa. Missä paikoissa olet viettänyt vappua? Iskän luona ja täällä, pihlaistossa. Mikä on mukavin vappumuisto? Se, kun oli puhallettu ilmapalloja. Jo vapputori olikin kaikkeista kivoin. Siellä oli munkkia ja jotain limskaa. En muista oikeastaan, että oliko esiintyjiä. Oletko koskaan vappumarssinut? En ole vappumarssinut ollenkaan. Suosittelepa kuuntelijoille jotain hyvää vappumusiikkia. No vaikka sellaista kivaa popmusiikkia. Ja rockmusiikkia ja dansseja. Ja Ace of Basea. Terveisiä kaikille kuuntelijoille toivottaa Kati. Pihlajisto radiosta päivää. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee? Pihlajisto radiosta päivää. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee? Hyvä vappu. Kiitos paljon. Pihlajisto radiosta päivää. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee? Mitä? Mitä vappuun kuuluu? Ilmapallot. Mikä on sun paras vappumuisto? Tykkimäki. Niin vappuna. Mitä Tykkimäellä tapahtui vappuna? Avataan. Hyvää vappua. Se on sip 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 bussi. Dip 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 dippi kastike. Knock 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 knocki. Peppe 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 perunasalaatti. Oi, kyllä nyt vatsa kiippaa. Mamma majoneesi. Ja aamun silli voi leipää. No tämä oli Pihlajisto radio ja hyvää vappua. Hyvää vappua. Vappu terveiset. Terveisiä vaan. Hyvä vappu kuntioille. Vappu on mukava juhla. Hyvää vappua. Hyvää vappua. Terveisiä kaikille kuuntelijoille toivottaa Kati. No mitä sinun vappuun kuuluu ja minkälainen vappu sinulle tunnee?